USA-vaalit saattaa olla nyt, siitä on sitten muut puhunut siitä, että siellä saattaa, niin kuin, että Trumpi salamurhattaisi. Sitähän on koitettu salamurhata monta kertaa, sitten ei julkisesti ole kerrottu informaatio, mutta näin on tapahtunut. En usko, että se tulee onnistua nytkään. En usko, että se tulee onnistua nytkään. Se on Vespa tässä, morjes. Mä ajattelin tehdä nyt tämmönen vähän erilainen video. Katsotaan, mä tein tossa alkuvuodesta, tammikuun, helmikuun. Mielestäni oli tammikuussa, kuitenkin tein videon ennustuksia tälle vuodelle. Siinä oli osittain Elisabeth Aprilin tietoa perustuvaa informaatioa ja sitten oli myös mun omia arvioita. Ja siinä on sua aika hyvin kohdallaan. Muutamiakin kohtia, niin käydä läpi sitä, että mitkä on siinä toteutunut, mitkä ei ole vielä toteutunut ja vähän fiilistellään muutenkin, että miltä nyt tuntuu tämä vuosi. Eli tämä näkyy 7 kuukautta, tai vähän 7 kuukautta sitten lisätty tosiaan, eli siinä joskus vuoden alussa. Ennustuksia ja fiilistelyä vuodelle 2024. Ajattelen, että nyt käydään vähän ennustuksia vuodelle 2024. Mä en tiedä, onko toi nyt oikea otsikko, mutta se nyt on toi, mikä se on. Tämä ei ole silleen, että 100% asiat tulee tapahtuu just näin. Vaan puhutaan enemmänkin mahdollisuuksista tai mahdollisista aikalinjoista ja tällä. Ja omista fiiliksistä lähinnä, että miltä tuntuu, että miten asiat saattaa edetä. Ja sitten sen lisäksi mä katson vähän, Elisabeth Aprililla oli hyvä video hänen fiilistelyä asiasta, niin mä sitten käyn ne läpi myös. Hän oli myös sitten Galaksiselta federaatiolta saatu informaatio mahdollisista aikalinjoista. Niin mä käyn vähän molempia tässä läpi. Niin kun mä veikkaan, että teemana vuonna 2024 tulee entistä enemmän paljastuksia, enemmän tietoa siitä, mitä meitä on niin kun kusetettu ja mitä järjestelmä on huono. Ja asiat tulee menemään huonompaan suuntaan ennen kuin ne menee parempaan suuntaan. Niin luultavasti tämä vuosi on vielä semmoista vuoristorataa, että semmoista vuoristorataa tulee olemaan tässä luultavasti, että levottomuuksia, erilaisia poliittisia järjestelmällisiä, ihmisten keskuudessa todella paljon levottomuuksia, eli luultavasti mielenosoituksia niin maailmalla kuin Suomessakin. Että on tämmöinen selvästi laajan maailmanlaajuinen ilmiö, että asiat on nyt mennyt todella huonoon suuntaan. Että meillä on tämä niinku uutta lamaa pukkaa, ihmisillä on vähemmän rahaa, sähköjutut, tämmöiset kaikki sähköihin. Tässä me on nyt nähty tämä Britannian tilanne, siellä nyt mellakoiran tällä hetkellä. Eli siellä on niinku mellakot menossa ja on ollut muuallakin tässä tänä vuonna. Nyt on jossain, just mä katsoin vähän aikaa sitten Telegramista oli jossain, oliko se Algeria tai joku tämmöinen, Espanja tai joku, en muista tarkkaan mikä maa, mutta näitä on ollut. Ja sitten luultavasti tulee vielä lisää, mä näen, että tämä trendi tulee jatkumaan. Saa nähdä, tuleeko Suomessa. Ja se Worldwide Freedom, joku juttu varmaan on Suomessa ainakin semmoinen mielenosoitus, mutta saa nähdä, tuleeko mitään mellakoita. Mutta jos tämä tilanne pahenee tästä, eli lama lisääntyy, ihmisten raha vähenee, työpaikkoja piti olla 100 000, nyt on tullut 34 000 lisää työttömiä, eli se kääntyi täysin ylösalaisin. Ja tämä trendi on jatkunut tässä, että asiat huononee, niin se johtaa sitten mielenosoituksiin, mutta tuleeko tänä vuonna vai ensi vuonna, vai parantuuko asiat, niin se nähdään, mutta joo. Tämä on noussut, ja tällaista näin, niin mahdollisesti saattaa tulla jonkinlaisia katkoksia niin kuin, näihin tuotantoketjuihin, eli mahdollisesti saattaa niin kuin joissain maissa, mä en tiedä nyt koskeeko tämä Suomea, mutta saattaa alkaa uusia konflikteja. Eli nyt kun on tämä Israel ja Palestina, sitten on toi Venäjä, Ukraina, saattaa alkaa uusia konflikteja, ehkä jopa Suomi-Venäjä, tuskin vielä tänä vuonna. Mutta kuitenkin laivaliikennettä ja muutta saatetaan laittaa sitten kiinni ja estää puintosjakeluketjusta, eli ruoan kuljetus tämmöinen saattaa jossain takkuta. Koaikanahan semmoinen oli,
väheni vähän kulat, mutta ne riitti kuitenkin. Pesopaperi lähinnä hamstattiin. Semmoinen voi tulla jonkinlainen, se on mahdollista, en tiedä tuleeko, mutta mä näen, että se voi olla mahdollista, jos tilanteet eskaloituu. Ja nyt tässä on muutakin kaikenlaista menossa, niin maanviljelijöiden oloja on vaikeutettu, maatiloja on mennyt konkkaan, niitä on ostettu pois, kaikkea tämmöistä hämärää. Nyt on ruvettu hirveästi rokottamaan niitä eläimiä siellä. Jossain sikalla oli 25% sijoista sitten kuollut niiden rokotteiden takia. Ja sitten tuossa oli niitä kanojahan meni, oliko 100 000 vai mitä meni Suomessa, kun ne oli testannut väärin, että siellä oli joku tauti, mutta ei ollutkaan, kun se oli kontamitoitunut se näyte. Ja sitten ne sai 300 euron korvaukset, aivan naurettava touhu. Eli tämmöset, jos tämmöinen persely jatkuu, niin se on suunnitelmallista. Ja se tarkoittaa sitä, että ne koittaa, tämä alasajo on suunnitelmallinen. Sitä ne on tässä, nähdään, että jokainen, aika lailla joka maa on samanlaisessa tilanteessa nyt, että on lamma päällä ja niin edespäin. Eli se on tietynlaista sodankäyntiä tämä juttu. Tilannehan olisi ihan eri, jos meillä olisi Venäjän kanssa kauppasuhteet ja niin edespäin. Ja saataisiin sieltä halpa öljy ja muuta, niin meillä olisi siellä halvempi öljy ja olisi halvemmat ruoat ja kaikki. Ja nyt on tilanne niin päin, että Venäjällä on paljon halvempaa kuin täällä. Ne on hyvin omavaraisia, niin he ei ole pakotteet vaikuttanut mitenkään, ei mitenkään. Siellä on itse asiassa talous noussut, jos katsotaan tilastoja, se on talous noussut. Eli se on vaikuttanut vaan meihin negatiivisesti. Ja tälleen. Ja se vaikuttaa sitten, semmoinen fiilis, että nyt tänä vuonna ei mitään uutta niin kuin blendemia ainakaan Suomessa tuu. Ei tule enää semmoista maailmanlaajuista juttua, se ei oikein nyt, se on laitettu sivuun, varjelitti on laittanut sivuun sen, että ne ei nytten, toi oli suunnitelmassa, ne koitti, että se olisi se lintu ollut, tai sitten se Marburg, mikä onkaan vesirokko tai mikä olikaan joku tämmöinen. Ne mietti sitä, että jommankumman, että saataisiin uusi tämmöinen iso tämmöinen tilanne päälle. Se on vielä siellä taustalla, mutta kun ihmiset ei enää usko siihen, niin ei se tule toimi, vaikka ne koittaa sitä. Nehän koitti sitä saada pikkuilla tällä, mutta kun, ja rokotukset aloitettiin kyllä tuohon lintujutskaan, mutta niitä ei ole käynyt kuin ihan muutamat ihmiset ottamassa, että se ei ole mikään kauhean hyvä. Että siihen ei saatu semmoista samanlaista propagandakampanjaa päälle, ja mediat ei enää lähde tähän, koska ne ei uskalla lähteä. Koska nyt on tässä selvittämättä nämä koijutut muutenkin vielä kesken, että ketkä joutuu vastuuseen sitten myöhemmin. Media ja muut, niin ne ei uskalla nyt varsinkaan näissä hötkyillä. Siellä on aika tulipersealla niin sanotusti. Eli luultavasti ei tule mitään. Ne voi koittaa jotain, mutta semmoista ei tänä vuonna ainakaan tule. En näkisi, että tulee. Se on hyvin epätodennäköistä. Normalisoidaan tuommoista. Sairauksia normalisoidaan ja niillä pelotellaan. Eli se tulee luultavasti lisääntymään, että media jatkaa edelleenkin, tämä vanhan vallan media, iltalehdet ja muut tämmöiset, mitä voidaan sanoa valtamediaksi. Mä en tykkää sanoa nyt valtamediaksi, mä sanon nyt vanhan vallan mediaksi. Niin nämä fossiilimediat, niin nämä tulee jatkaa sitä pelottelua. Et se on niin kuin ainut tämän varjohallituksen viimeinen semmoinen oljenkorsi, mitä ne käyttää, on se, että ne jatkaa sitä pelottelua. Mutta olkaa huoleti. Eli tuossa vähän alusta pois, mutta mä puhuin tosiaan siitä median uutisoinnista, mitä Iltalehti viime vuonnakin hirveästi pommitti sitä, että tässä diabeteksen oireet, varon näitä oireita ja niin edespäin. Niitä tulee aika lailla päivittäin niin kuin otsikkolehtien kannessa näissä, mitä myydään tuolla fyysisiä lehtiä. Mä ennustin tässä, että se tulee jatkumaan. Se on käsittääkseni jatkunut tänä vuonna, en ole hirveästi niitä katsonut, mutta onhan niitä ollut kyllä. Mutta senhän voi jostain sitten varmistaa, mä voin varmistaa sen myöhemmin, mutta tässä on nyt toinen kohta, missä mä olen oikeassa sitten. Tuossa alussa puhuin siitä noista mellakoista, ja siellä on nyt tämän Britanniassa menossa, eli toinen kohta, missä on oikeassa. Ja poliittisista mellakoista nimenomaan oman puhuin tuossa, ja se on nimenomaan poliittinen mellakka siellä. Eli se on se maahanmuutto. Politiikan luoma ongelma, se on poliitikkojen luoma ongelma, että siellä on väkivaltaisuudet kasvanut ja poliisi ei tee mitään, niin siellä on joutunut sitten nämä äärioikeistoksi määritellyt henkilöt ilman tilastointia menemään kaduilla, vaikka siellä on ihan kaikki kaduilla. Sitten tietysti media on tapansa mukaan etsinyt sieltä muutaman, kenellä on joku natsi lippujalassa, niin ottanut siitä sitten kuvan, niin voidaan sanoa, että äärioikeisto nyt on siellä. Sama kuin oli koomielostuksissa, kun siellä oli ihan laidasta laitaa, siellä oli oikeasti mammoja ja pappoja, ja sitten oli pikkulapsia.
pikkulapsista he, niitä ei edes kiinnosta politiikkaa. Niin tietysti ne otti jostain kolmesta Oudin tyypistä sitten kuva ja uutisoi, että koronapassia niin kuin, vastustavissa porukoissa, niin ne on äärioikeistoa ja Oudin porukkaa. Siellä oli kolme tuommoista Oudin tyyppiä. Kaikki oli ihan normityyppejä siellä, ei ketään niin kuin, kiinnosta politiikkaa yleensä. Et ne on enemmän niin kuin, politiikkaa vastaan muutenkin. Tuossa on sama homma nyt nähtävissä tuossa. Ja se oli silloin, kun keltaliivit aikoinaan. Eikö ne ollut Briteissä kanssa silloin? Oliko se 2014 tai jotain? Sitten on aikaa joku. Siellä on niin kuin ne hommat ollut aika paljon liikkeellä. Oliko se Ranskaa vai mitä se oli? Vai oliko se molemmissa? No kuitenkin, niin silloin oli hommat jo niin kuin lähtenyt käsistä ja se jatkuu siellä. Ja silloinkaan media ei kysynyt, että mistä on kyse, miksi melkoitte täällä, vaan sanottiin, että äärioikeisto on kaduilla. Sitten kun mä kirjoitin uusi Suomen siinä, että miksi ne melkoi, että ne haluaa niin kuin ulos EU-sta ja tällä, niin se artikkeli poistettiin. Että semmoista sensuuri oli uusi Suomessakin silloin vielä. Varmaan nykyäänkin on. Nimittäin se, mitä tämä vanhan vallan media teille kertoo, niin se ei kuvasta todellista oikeaa maailmaa, vaan se on niin kuin päinvastoin. Tuossa mä oon kolmas, missä mä oikeassa toi, että vanhan vallan media, no ei tietenkään se ole pitkään aikaa pitänyt, mutta ei pidä tänä vuonnakaan. Itse asiassa entistä vähemmän on näkynyt, että jos puolustat, mieti sinä ne tilanne, että sun oma perhelapsi tapetaan ja sitten sun ystävälapsi tapetaan myös. Te ottaisi todella vihaisia, niin ette mene siinä niin kuin naapurin päätä silittelemään, että hei, voidaanko me jutella. Ei, vaan totta kai sitten lähdetään kadulle, varsinkin kun poliisi ei suostu tekemään mitään. Sitten on pakko ottaa oikeas omin käsiin. Eli tämä on täysin politiikan luoma ongelma, poliisien luoma ongelma. Ja mietipä sitten, kun media, sä oot sitten siellä, niin kuin, ei sua kiinnosta niin kuin siinä vaiheessa mikään politiikka, kun tämmöinen on tapahtunut. Niin media sitten luo sitä jotain äärioikeista juttua, niin tämä on tämmöistä tarkoitusvastakkainasettelua, eli media valehtelee. Ja sitten kun biologinen mies, mikä on testissä aiemmin saanut 2 kertaa jo bannit aikaisemmista kisoista, niin olympialaisissa ei testattu sitten DNAta tai muuta, niin saakin sitten otella biologisena miehenä naisia vastaan, niin kuin aikaisemmin on todistettu tutkimuksissa, DNA-tutkimus, testosteronitutkimukset, että Kelif on mies. Hän ei ollut soveltunut naisten kisoihin aikaisemmin, niin jännä, että yhtäkkiä nyt, niin siitäkin on tehty joku Venäjän salaliitto nyt, että tämä on Venäjän juttu. Miksi Venäjä kiinnostaisi joku yksi algerilainen kilpailija ja sitten yksi taiwanilainen? Ja sattumalta ne molemmat näyttää mieheltä myös ulospäin, ja niillä on miehen fysiikka. No sen takia se IBA oli yhteydessä siinä, ja IBA ei ole mikään Venäjän juttu. Siellä on ihan muistakin maista porukkaa. Siellä on kyllä ollut se hallituksessa Venäjän tyyppi, missä sanotaan, että se on Putinin kaveri. No kaikki korkeassa asemassa olevat Venäjällä on kuulemma Putinin kavereita, ilman mitään todisteita, sehän riittää, että on Venäjältä. Ja jos Venäjältä joku sanoo, varsinkin jos Putin sanoo, että vesi on hyvää, niin sitten pitää laittaa hanat kiinni ja lopettaa veden juominen. Sehän pitää aina kääntää ympäri. Että sehän ei voi olla totta, että jos Intiassa tehtiin ne testit, joko DNA-testit tai testotestit, niissä ei, siitä on se virallinen IBA-raportti, missä se lukee, mutta tehtiin Intiassa ja sitten tehtiin Turkissa. Ja sitten joku, no ei ihan Intia ja Turkki ole luotettavia. No, ne kisat oli Intiassa, sitten oli Turkissa. Eli siellä maassa tehdään ne laboratoriotestit virallisten juttuja mukaan, missä maassa ne kisat on. Ja siellä on omat labrat sitten, mitkä tekee. Ja kun se tulos tuli, niin se varmistettiin sitten toisessa riippumattomassa labrassa. Eli tämän selvempää hommaa ei voi olla. Se, että jos joku väittää, että hän on sitten kuitenkin syntynyt naiseksi, niin se ei riitä, että hän itse sanoo näin, koska hänellä on motiivi totta kai sanoa näin. Se ei riitä, että hänen isäkin sanoo, koska aina on kaiken maailmassa pelaamisessa, on sitten nettipelaamista tai on urheilua, niin se on aina huijattu. Siihen kuuluu valehtelu, siihen kuuluu dopamiin käyttö, siihen kuuluu hormonit, siihen kuuluu mitä tahansa. Eli joko hän on vetänyt liikaa mieshormoneita, esimerkiksi testoa, ja on sen takia potkittu aikaisemmin ulos. Ja sitten olympialaisille, se on viime vuonna viimeksi tehty ne testit siellä Intiassa, niin hänelle on sitten, kun on lähetetty ne tulokset sinne olympialaisiin, niin niiden pitäisi kuunnella niitä testejä. Ei sen sijaan, kun he kuuntelisivat, he jättää testit tekemättä ja päästään kisaan. Eli tässäkin on sitten media kääntänyt, että kun puolustat naisia ja naisten oikeuksia, koska mun mielestä on väärin, että miehet, biologiset miehet menee hakkaamaan tuonne. Saa identifioitua mieheksi, kyllä saa, mutta kisoin sä et saa mennä. Se on se juttu, että jos sinne menee kuin Arnold Schwarzenegger, tiedätkö perukki päässä ja sanoo, että mä oon nyt nainen, niin eihän se homma toimi sillä tavalla. Sehän siinä käy sillä tavalla, kun oli näitä on kisoja on pidetty niin kuin kouluissakin, että pojat ja tytöt sitten menee kilpailemaan yhdessä.
Niin, pojat vei kaikki mitalit. Kaikki mitalit. Yhtään mitalia ei jäänyt naiselle, koska miehillä on parempi, pojilla on parempi fysiikka. Se vaan menee sillä tavalla. Sen takia on naisten sarjat ja miesten sarjat. Sen takia niitä testejä tehdään. Ja se, että sitten vetää jonkun Venäjän salaliittoteorian, niin se on kyllä tämä media on aivan hullua nykyään. Koska ne koittaa sitä transuttamista joka puolelle. Ja mulle ei ole mitään vastaa näitä henkilöitä. Jokainen saa olla, mutta sitten urheilulajissa ei. Saa identifoitua miksi haluaa, mutta älä tuo sitä kenenkään naamalla, älä pakota sitä muille, ja urheiluun se ei kuulu. Okei, eli tämäkin, niin kuin, että aika hyvää mainosta nyt tulee äärioikeistolla, aika hyvää mainosta tulee Venäjällekin tässä. Tämä niin kuin kääntyy ympäri. Vasemmisto vaan tekee itsestään pelleen, ja meidän valemedia tekee itsestään pelleen tästä samalla. Että niin kuin, jos se käännetään tälleen, niin sehän on vaan hyvä mainosta sitten, että näissä asioissa puolustaa. Oli joku kolmaskin juttu. No, se nyt ei liity näihin ennustuksiin, niin mennään tässä eteenpäin. Eli sieltä annettu painostus, että tämä nyt Venäjä on nyt Venäjä suunnittelee Suomen hyökkäystä tai jotain tämmöistä, niin se on propagandaa, se on vaan niin kuin pelottelua. Ja tämäkin on jatkunut tänä vuonna, että koko ajan Venäjästä luodaan kuva, että se jotenkin olisi hyökkäämässä Suomea, että se kiinnostaisi Suomi. Vaikka Putin on itse sanonut, että häntä ei kiinnosta Suomi. Ja se, mitä tässä on muuttunut, ja mä muistaakseni tässäkin videolla puhun siitä, että luultavasti tullaan eskaloimaan sitä, nyt kun NATO-joukot on täällä, että täältä lähettää Suomen puolelle. Ja tässä oli joku USA-lainen kenraali oli jo siitä sanonut, että kun se viimeinen pommitus oli nyt tämän Venäjän puolella, tämä drone-pommitus, että se on luultavasti lähetetty Suomen puolelta. Se on mahdollista, koska meillä on nyt tehty sopimukset, mitkä on aivan vääränlaiset. Ja silloin me penättiin ja kysyttiin, että onko sopimuksessa silleen, että siellä kielletään esimerkiksi, että USA-laiset ei saa ylittää rajaa. Niin ei. Niillä on kaikki oikeudet käytännössä, niin ei tarvitse kysyä Suomen kenraalilta mitään lupaa, vaan ne vaan voi tulla tänne ja USA-laiset saa, ne ei joudu maksaa veroja, ne voi yöpyä ilmaiseksi kaikkea tällaista, yöpyminen maksetaan, ruuat maksetaan. Niillä on kaikki oma päätäntävalta, ne saa mennä rajan yli, jos ne haluaa käytännössä. Kenraalilla ei ole siihen mitään sanottavaa. Eli tämä oli just näin, kuin mitä mä silloin ennustelin, että tämä tulee tapahtumaan, eli se, että luotiin semmoista Venäjä-pelkoa koko ajan. Sitten kun tämä Ukraina-juttu alkoi, niin sitä käytettiin korttina siihen Venäjä-pelkoon, että länsi saisi toteuttaa se oma fantasiansa hyökätä sitten Venäjän puolelle. Ja siitähän se sota alkoi, että koska Naton peissejä oli joka puolella Venäjän ympärillä, niin se koki uhan. Sen takia se hyökkäsi Ukrainaan, se oli varattunut Ukrainaan sitä. Niin edespäin. Ja sitten siellä oli ne Ukrainan sisäiset systeemit, myös kun siellä oli se USA-vallankaappaus. Ja sinne tuli se puppettipressa Zelenski, mikä on toiminut täysin USA-pillin mukaan muutenkin, niin sen takia Venäjä olisi halunnut sinne, niin kuin, että siellä pidettäisiin hyvät vaalit tällä, mutta joo. Saattaa tulla jonkinlaisia juttuja Venäjän kanssa, mutta niin kuin sitä voidaan hoitaa rauhan kautta. Ja meidän pitäisi keskittyä katsomaan asiaa rauhan kautta. Eli sota ei voi hoitaa sodalla, vaan rauhan kautta. Rauhaan pitää ottaa. Ja mielenkiintoisesti tänä vuonna nyt Stubbi on kaksi kertaa puhunut jopa rauhasta, vaikka se oli aluksi täysin sitä niin kuin vastaan. Että eihän oikein rauhanneuvottelu näissä, niin kuin Putin on paha edespäin. Niin nyt se on kuitenkin puhunut, ja nyt on luettu puhua lisää rauhasta, eli tämäkin menee aika lailla linjoilla. Toivottavasti rauha tulee. Rauhan kuuluu molemmat osapuolet. Ei silleen, että on puoli, on tämä puoli, on tämä puoli, vaan ollaan yhdessä, ja katsotaan niin kuin kokonaisuutena sitä. Ja meillä on mahdollisuus Suomessa luoda rauhaa idän ja lännen välille, ja luoda rauhaa myös näissä vastakkainasetteluissa, että oletko ottanut rokotteen vai et ole. Me voidaan siinäkin luoda rauhaa keskenämme ja ymmärtää toisiamme, että me ollaan silti ihmisiä, jotkut ihmiset tekee virheitä ja niistä pitää pystyä antaa myös anteeksi heille. Niin näistä tulee enemmän informaatiota ja ruvetaan tutkimaan, että mistä se ylikuollisuus johtuu Suomessa ja maailmalla ja niin edespäin. Ja sitä on EU-tasolla käytetty. Tämä lumipallo jatkaa niin kuin pyörivistää myös. Mutta se vie vielä aikaa. Toi nyt taisi olla neljäs vai viides kohta, missä mä oon ollut oikeassa. Eli tätä on jatkettu. Noita tutkimuksiahan on ollut maailmalla nyt Briteissä, missä onkaan. Että siellä on ylikuolleisuus noussut ja siellä on sairaudet noussut. Ja sitten näitä pikkien yhteyttä on tutkittu. EU-ssa vissiin meppeillä oli joku uusi puhe, vai oliko se viime vuoden puolta se video, mutta se on ainakin jakautunut nyt enemmän tänä vuonna. Eli tämäkin K-paljastus on mä nyt lasken vaikka tämä neljänneksi kohdassa, mä saattan olla viisikin, mutta niin on edistynyt nämä, niin kuin sanon tässä. Ennen kuin ihmiset hyväksyy sen, että niin kuin se vielä ehkä vuoden pari ennen kuin vielä niin kuin ennen kuin ihmiset hyväksyy, vaikka nyt tulisi selvät sävelet siihen, niin se vielä oikeasti vielä aikaa ennen kuin
suurin osa ihmistä on tajunnut sen. Sanotaan 9% voi olla semmoisia, mitkä ei koskaan sitä ymmärrä, mutta siinä, että ihmiset on, että hei, meitä oikeasti, kun me oltiin väärissä, kun ne on nyt taistellut pari vuotta vastaan tässä. Tänä vuonna on mahdollista, että tulee jonkinlainen se false alien invasio juttu, että tässä menee niin kuin kaksi juttua nyt samaan aikaan. Että menee se, okei, tuossa on yksi kohta, mitä mä sanon, että nyt mä oon eri mieltä tässä vaiheessa. Eli toi nyt tämän päiväiset kortit niin sanotusti näyttää, että se ei tule tapahtumaan. Mä oon sanonut informaatio sille, että sen ei anneta tapahtua. Ja, tai että ne ei uskalla sitä käyttää, koska se on Pandoran lipas, jos ne käyttää sen false flagin. Että ekstraterrestriaaliporukat hyökkää tänne, niin sitten ne avaa sen lippaan, että sitten ne tuleekin oikeasti esiin sen jälkeen. Jos ne lavastaa sen, niin sitten niillä on oikeus sitten tulla tänne ja korjata se homma, että asia ei ollutkaan näin, ja sitten se disclosure onkin siinä. Eli ne ei uskalla sitä itse aloittaa, kyllä se on varmaan. En usko, että tänään on tapahtunut. Tässä mä olen eri mieltä. Se disclosure-projekti edistyy asioiden, niin disclosure-projekti kyllä edistyy, eli siitä tulee enemmän tietoa. Eli tässäkin mä oon oikeastaan viides kohta, disclosure-projekti edistyy, ja siitähän nyt tuli Luis Elizondolta on tullut vuoto, että armeijalla on hallussa noin 23 minuutin video, missä näkyy useampia aluksia. Sitä ei ole vielä tuotu julki, mutta se luultavasti tulee tänä vuonna vielä, ja siitä on nyt jo tietoa, ja enemmän koko ajan tulee informaatio, eli tämä on viides kohta, missä on ollut oikeus. Varuselämän julkistaminen, semmoinen isompi julkistaminen ja se kontaktijuttu, isompi kontakti, se edistyy. Se projekti edistyy tässä, mutta samaan aikaan se toinen puoli, mikä haluaa pitää sen, ne tietää, että se edistyy, niin ne haluaa pitää sitä narratiivia nyt hallussa, että ne haluaa käyttää sitä omaa juttuun, eli pelotteluunsa. Ne haluaa käyttää sitä pelotteluun, pelolevittämiseen. Ne haluaa ottaa sitten narratiivista kiinni, että jo ehkä on tämmöistä, mutta ne on sitten negatiivista ja niitä on sitten niin negatiivista, ne haluaa hallita. Tätä ei vielä ole hirveästi nähty, että olisi semmoista pelotteluagendaa tässä otettu käyttöön, mutta se on luultavasti saattaa tulla vielä. Että ne saattaa koittaa sitä niin kääntää peloksi, jos jotain uutta informaatiota tulee, mutta vielä ei ole nähty sitä kyllä ainakaan. Ja niitä on, että se on niin kuin turvasalaisuus ja niin edespäin. Että jos puhuu tietysti, että nämä kaikki niin kuin menee johonkin skriptiin, niin kuin, no tästä voi kääntää nyt jo sen niin kuin enkuksi, se automaattikäännöksen. Eli se katsoo jo kaikki sanat. Ja silloin, jos puhuu vaikka koosta aikoinaan, niin kyllä samantien tuli sinne videoalle, että tässä on, niin kuin, vaikka ei otsikosta missään, jos mä puhun sitä sensuurista, että sehän niin kuin, ottaa sanat jo ja algoritmit katsoo, kuinka paljon mikäkin näkyy mihinkin. Ja mä puhun tässä myös Facebook ja näistä sensuureista. No sehän on jatkunut. Me nähtiin myös, että Trumpin sitä kuvaa, siitä salamurhayrityksen jälkeistä kuvaa, niin sitähän rupesi sitten Facebook ja muut sensuroimaan, ja ne jäi sitä kiinni, ja Facebook on pyytänyt anteeksi sitä sensuuria. Ja Googleen kun laittoi, mä en tiedä onko se nyt muutettu, mutta ainakin vielä muutama päivä sitten itsekin kävin testaamassa, jos sinä laittat assassination ja tee siihen, kun se pitää sana tulla ne, niin kuin tarjoaa niitä, mitä sillä tulee, että sun otat kirjoittaa loppuun, niin siellä tuli Truman siihen ja ihan muita, mutta Trump ei tullut ollenkaan, vaikka se on ajankohtainen ja haetuin aihe, niin se piilotti sen, se ei vaan antanut sitä ollenkaan, vaikka se kirjoitit sen kokonaan siihen. Vasta kun se Trump oli kokonaan, sitten se vissiin tuli sieltä. Eli se ei toimi sillä, kun pitäisi toimia. Ja sitten myös, jos sä googlit, että Donald Trump, niin se antoi Kamala Harris-juttuja sulle enemmän siihen, sitten siellä oli joku Trumpin juttu jossain sivussa. Eli se niin kuin pakottaa sitä Kamala Harrista sinne. Se on varmaan vieläkin menossa tällä hetkellä sillä tavalla. Sitten jos sä pistät Kamala Harrisin, saat kyllä Kamala Harrista sinne. Silloin se ei suunnittele Trumpia. Eli tämä mediavaikuttaminen on menossa. Tämä on nyt kuudes kohta, missä mä oon niin kuin oikeassa tässä. Mä en tiedä, sanoinko mä tässä suoraan, että se tulee jatkumaan. Varmaan jossain sanoin, että katsotaan. Lukenut sitä, mutta jos puhuis, kerroin ainakin siitä sensuurista tässä, että se on menossa. Jo. Se on tämä YouTube, Instagram, Facebook, kaikki mitkä on. Se on niin kuin se hallintasysteemi on jo päällä se informaation kulku hallitaan, sitä tarkkaillaan, ihmiset pääsee eri listoille, kuinka paljon näkyy ja niin. No joo, toi voi laskea ehkä puolen pisteeseen, jos haluaa, kun sehän on menossa oleva homma, että se tavallaan on päällä koko ajan, niin totta kai se. Mutta en sano ainakaan, että se sensuuri loppuu tässä, eli on tossakin kyllä oikeassa, että se homma on menossa. Eli kuusi on kyllä oikeassa. Sen takia on tärkeää, että kumpaa päivä se nyt sijoittuu, ensimmäisellä päivällä vai viime vuoden viimeisellä päivällä, mutta kuitenkin tässä tuli X5-luokan purkaus, mikä on todella suuri.
ei ollut niin tuli iso auringonpurkaus, toi ei ollut ennustus, mä kerroin sitä, kun se oli ollut tuossa vuoden alussa viiva viime vuoden lopussa siinä, ihan siinä jossain taittumassa oli. Niin sitten sanoin kyllä, että aurinko tulee olemaan aktiivinen, ja se on ollut aktiivinen, mutta se, että mitä, mä en sanonut tuossa tarkkaan, että kuinka aktiivinen, sehän on ollut, no Suomenin resonanssi on aivan kuumana ollut, ja kesällä on kaikenlailla piikkejä tullut siihen, ja mä en tiedä, oliko tuossa jotain X-luokan purkauksia, on tainnut olla tuonkin jälkeen, että olisiko olla X1 tai X3, eli kyllä se aika aktiivista kyllä ollut, mutta don't quote me tuossa, mä en osaa sanoa, että mä en muista noita lukuja kyllä nyt. Mutta kyllä se aktiivinen on ollut kyllä, mutta ainakin Suominen resonanssissa, eli 6,5 pistettä sanotaan näin vaikka tästä. Mä annan tästä nyt puolikkaan, koska mulla ei ole nyt, mä en jaksa tarkistaa, että oliko missä vaiheessa, oliko X1 tai X3. Vissiin 8 vuoteen tullut sen kokosta. Se ei normisti ollut. Erilaisia, nyt Japanissa on tullut jonkinlaista tsunami-juttua ja tällaista, eli näitä tulee olemaan, tai rippeitä vähän tulee, mutta se ei ollut niinku maata kohdistautunut, eli sitä vielä odotetaan, että tulisi semmoista isompaa teiventtiä niin sanotusti. Mutta nämä jotenkin nämä koleroi kuitenkin se auringon aktiivisuus. Ja sitten, että tulee tämmöisiä ekstriimejä ilmatilaa niinku juttuja, että tulee jossain päin kylmää, todella kylmä, missä ei normisti ollut. Erilaisia, nyt Japanissa on tullut jonkinlaista tsunami-juttua ja tällaista, eli näitä tulee olemaan enemmän. Ja se ei johdu siitä mistään ilmaston lämpenemisestä tai ilmastonmuutoksesta, vaan se johtuu siitä, että se pole on siellä, se magneettinen pohjoisnapa on siirtynyt ja siirtyy. Ja tämä ei ole mitään salettiteoria, vaan se on ihan faktatietoa, että se on siirtynyt aina vuosista eteenpäin. Ja se aiheuttaa siihen, ja tuostahan nyt oli myös se, että sitten maapallon ydin olisi pysähtynyt tai jotain, että se on luultavasti, kun magneettinapa siirtyy, niin se vaikuttaa siihen. Ja nämä sitten vaikuttaa niihin, että saattaa jossain vaikka olla kaatosateita, missä ei ole satanut moniin vuosiin tai tällaista. Ja ekstriimiä ilmajuttuja, näitähän on ollut tässä vuonna. On ollut vedenpaisumuksia tuolla just vähän aikaa sitten oli jossain. Ja näitähän on aika paljon kyllä vuosittain lähivuosina ollut, että maapallo käy muutosta, mutta en mä tässäkään väärässä ollut, eli 7,5 nyt tällä hetkellä. Vaan se on noin 15 astetta se, että miksi on sen takia, että ne ei tiennyt, että mistä se kylmä ilma tulee, miksi, miten voi tulla. Et nyt on ennustettu, että olisi 30 asteen pakkasta, 50 asteen pakkasta. Niin tuossa oli ilmatieteen, tuossa vuoden alussa oli, ennustettiin tammikuulle, niin, että tulisi 30-50 astetta pakkasta. Mä en muista, miten se meni, ei tainnut 50 olla, mä en tiedä, oliko mitä Lapissa sitten oli, mutta kyllä täällä joku parikymmentä astetta oli etelässäkin, että en muista miten toi meni, mutta se ei ollut mun ennustus. Niin ehkä sitten ilmantieteen laite saa yhden pisteen tai ei saanut, katsotaan, voitte laskea sen siitä. Mulla on 7,5 tässä viikon sisällä. Niin täällä on nyt 7,5 on jo on siis tapahtunut tällä hetkellä, että voidaan sanoa, että on ollut oikeassa. Sitten on muutamia, mitkä ei ole vielä tapahtunut ja mistä mä oon ehkä on eri mieltä, niin se olin siitä muun muassa sitä Project Bluebeamista, että se ei tapahdu tänä vuonna. Sehän nähdään sitten vuoden lopussa. USA-vaalit saattaa olla nyt, no, siitä on sitten muut puhunut siitä, että siellä saattaa, että Trumpi salamurhattaisi. Sitä on koitettu salamurhata monta kertaa, sitten ei julkisesti ole kerrottu informaatio, mutta näin on tapahtunut. En usko, että se tulee onnistua nytkään. Se on yksi mahdollisuus. Jos näin käy, niin se tulee nostaa vielä, sitten tulee sisällissota. Eli se tulee nostaa niin paljon niitä levottomuuksia, jos Trump nyt, se on niinku tavallaan kansan ainut toivo nytten muutokselle tästä huonosta järjestelmästä. Mutta se ei tule olemaan pelastaja, se tulee olemaan muuttaja. Trump tulee muuttaa järjestelmää, mutta se ei tule pelastamaan sitä. Se ei tule olemaan sellainen pelastava enkeli, vaan se tulee nyt tuhoamaan sen vanhan järjestelmän ja tuomaan muutoksen. Mutta sitten huomataan, että se ei ole vielä tarpeeksi. Trump ei tule olemaan se, sitä pitää lähteä ihmistä itse rakentamaan sitten jossain vaiheessa. Mä näkisin näin sen homman. Ja aika hyvin Elisabeth Eipirit puhui tuosta. Aika hyvin katsii katsoa sen. Mä laitan hänen videon myös tuonne. Katsokaa hänen ennustukset myös. Eli kuten mä tuossa sanoin, siitä on muutkin ennustellut sitä, että tällä vuodella Trumpia koitettaisiin salamurhata, koska sitä on aikaisemminkin tietojen mukaan koitettu. Niin tavallaan se on ihan loogista ajatella näin. Ja se osui just tällä vuodella, tämä munkin ennustus. Ja mä tuossa itse sanoin, että en usko, että näin tapahtuu. Tai en usko, että siinä onnistutaan, niin
Tuota tarkkaan sanoin, mitä sanoin tuossa. USA-vaalit saattaa olla nyt, no, siitä on sitten muut puhunut siitä, että siellä saattaa, niin kuin, että Trumpi salamurhattaisi. Sitä on koitettu salamurhata monta kertaa sitten julkisesti. En usko, että se tulee onnistumaan nytkään. Aivan, eli mä tuossa sanoin, että en usko, että se tulee onnistumaan nytkään. Eli olin siinäkin oikeassa. Sanoin, että on mahdollista myös, että jos niin kävisi, että se tapettaisiin, niin se tulisi. Eli tämä oli niin kuin se B-vaihtoehto. Mutta mun A-vaihto osu tässä. Sanoin tarkkaan, että se yritetään salamurhata, näin tapahtuu. Ja mä sanoin myös, että se ei, en usko, että se tulee onnistumaan. Eli 8,5 pistettä. Toi oli ehkä se mun osuin, mikä on tänä vuonna, koska toi on tarkkaan osunut vuosi tolle. En ole aikaisemmin ennustellut, että Trumpi olisi koitettu salamurhata. Ja myös ennusti sen, että se ei tule onnistumaan. Niin mun mielestä toi on aika osuvaa fiilistelyä vähän. Elisabeth Apelia tuossa mukailla ja muitakin, jotka on tätä tilannetta nähnyt, niin on samalla linjalla ollut kyllä siinä. En voi ottaa täysin itse kredittejä tuosta siis. Sitä pitää lähteä ihmistä itse rakentamaan sitten, jossa on ehkä 2028 viimeistään juttuja. Okei, sitten mä olisin tähän loppuun vielä mun toiveita vuodelta 2024. Ja mä kerron viime videolla muuten niistä omista jutuista, mitä mulla on nyt kahta eri suuntaa, mihin mua vedetään tavallaan. Joo, sitten tuossa loppuvideolla mulla oli omia toiveita vuodelle 2024. Musajuttuja, niitä kiinnostaa tässä tehdä. Mä oon vähän pienesti aloitellutkin, enkä niistä hirveästi julkisesti kieltunut. Ja sitten elokuvajuttuja olisi kyllä mukava ehkä jopa tänä vuonna aloittaa, viimeistään ensi vuonna, koska se olisi mun mielestä se on mun yksi inspiraatio, tulevaisuus tehdä pelejäkin, mutta elokuvista olisi kiva aloittaa. Mä tuolla julkaisin mun kanavalle semmoisen yhden videon, missä mä kerroin yhdestä elokuvaprojektista, missä olisi lyhärin tai jonkun sarjan yhden jakson tälleen, mutta niitä mä ajattelin sitten julkaista lisääkin, kun tuolla kysyttiin, että kiinnostaisi lisää tietää noista, että mahdollisesti voisi jotain projektia aloittaa. Niin mulla on kyllä mielenkiintoisia, mulla on tosiaan näitä tämmöisiä murhamysteereitä, ainakin muutama, missä on niinku tapahtunut joku murha. Sitten on tämmöinen vähän rankempi raiskauskeissi, mitä lähdetään selvittämään niin kuin lapsen hyväksikäyttöä. Siinä se on aika rankka asia. Eli löytyy tämmöinen videonauha tai tämmöinen niin kuin vanha videokamera, missä on sitten semmoinen nauha. Se löytyy niin kuin siivouksen yhteydessä ja sitten se rupeaa katsoa sitä nauhaa, niin sieltä näkyy semmoista hyväksikäyttömatskua. Ja sitten siinä lähtee niinku selvittää sitä yksin ennen poliisia, ja sitten siinä tulee vähän ongelmia ja muuta. Se on muun muassa yksi, ja sitten on yksi tämmöinen aikamatkustusjuttu, mikä vaatii sen verran kuvat, niinku editoinnit ja vie paljon kuvausaikaa ja muuta. Siinä pitää kuvata niinku 4 eri vuoden ajankohtajana ja muuta, 3D-animointia ja muuta pitää sitten, ja siinä on aika paljon kohtauksia ja muita, niin se ei ole ihan eka, mistä aloitetaan. Sitten on tämmöinen, kun sielut vaihtaa, eli mä kerron sitä sitten omalla videolla varmaan seuraavaksi. Eli se on semmoinen, että sielut vaihtaa niin kuin paikkaa. Siinäkin on vähän siellä, että mitä tässä tapahtuu, onko tämä tyyppi niin kuin seonnut vai miksi sen persona muuttuu noin paljon ja muuta. Ja se ei osaa enää soittaa kitaraa ja muuta. Ja se selittelee vähän outoja juttuja. Sitten samaan aikaan koomasta herää yksi potilas, joka lähtee liikkeelle ja niin edespäin, ja sitten se tarina vähän niin kuin siinä. Mä en kerro sitten enää, mä kerron sen omalla videolla sitten. Mitä mun pisteet, tuo oli 7,5 taisi olla tuossa. Ja en taidu kuin yhdestä olla. Siellä on yksi, mitä odotetaan vielä. Eli mikä se oli? Niin se, että false flagia ei tule, vai tuleeko? Niin se on ei kuotas, mitä mä siinä niin. Niin mä sanoin nyt, että se ei tapahdu, tuossa mä sanoin, että se ehkä tapahtuu kai. Sitten mä voin saada miinuspisteen, jos se tavallaan, koska mä tuossa ennustin, että se tapahtuu tolleen, vaikka mä nyt mä oon eri mieltä, mutta jos se ei tapahdu, niin mä saan sitten miinuspisteen. Eli mä oon ainakin yhden miinuspisteen sitten saan. Ja tuossa jostain taisi olla eri mieltä myös, olinko. Mutta 7 kohtaa, missä mä selkeästi ollut oikeassa, ja yhdestä nyt annoin puolikkaan, koska mennään näissä kivasti. Ja 2 on sellainen, mitkä on selvittämättä vielä. Eli aika hyvin, ei siinä paljon enempää väitteet siitä ollutkaan. Joku voi nyt katsoa tuon videon kokonaan, ja jos siellä nyt oli jotain, mitä mä en tässä maininnut, että meni ohi tai muuta,
joka on sitten ollut selvästi väärä, että ei tapahdu, niin mainitkaa siitä. Tai vaikka olisi joku ollut, missä oikeassakin ollut, mutta jäi mainitsematta, niin voitte mainita. Tuossa linkissä on tuo video tosiaan, voitte käydä itse katsoa. Se on tosiaan tehty 7 kuukautta sitten, niin... ja kyllähän tuon aika moni silloin katsoikin vuoden alusta. Mutta nähdään tulevalla videolla, ja tuolla on videon tiedossa kaikkia matskuja, jos haluatte liittyä Suomen Galaktiseen liittoon, tai jos haluatte lahjoittaa mulle massiin, niin laittakaa sen SKL:n tilille ja pistäkää siihen lahjoitus Vespalle vaikka viestiin tai jotain, niin menee oikeaan osoitteeseen. Nyt on rahallisesti vähän semmoista, että ne auttaa todella paljon jokainen eurokin, mitä sieltä tulee. Kiitos kaikille, jotka on lahjoittanut, mä arvostan teitä todella paljon. On hienoa, että pystytte tukemaan näissä jutuissa, koska me ollaan vielä järjestelmässä, missä tarvitaan rahaa. Toivottavasti saadaan muutettua se jossain vaiheessa semmoisen systeemin, missä ei tarvita rahaa. Ehkä keksin tänne jotain, olisi kiva jotain, niin tehdä jotain. Ehkä mä joskus kuvaan jotain mun luentoja sitten ja myyn niitä jollain 9 eurolla kappaletta tai jotain, jos kiinnostaa. Tai ettei joku kanssa yhteistyötä sitten, ehkä niitä saa jonnekin videopalveluihin. Mutta mietitään sitä sitten joskus. Ja tosiaan nyt on sitten oma luento tulossa 17.7. Helsingissä, Uudenmaankatu 33, eli se on avartuvan ihmiskuvan ry:n tilat käsittääkseni. Se on aikaisemmin ollut jonkun, mä en muista mikä se tila aikaisemmin, mutta siinä on ollut samantyylistä UFO-toimintaa ja henkistä toimintaa aikaisemminkin. Mutta kuitenkin siellä tiloissa, niin tervetuloa sinne paikalle, siellä on mun luento, sitten siellä on Terhi Hansson, siellä on Asko Nummela, ja sitten oli tämä Aropelto, Aleksis Aropelto, kuitenkin, niin tulkaa sinne, siellä on mahtavia luentoja, eli putoin 20 euroa, eli aika halpa, siihen kuuluu kahvia ja tee tarjolla myös hintaan, eli saatte siellä juoda kahvia ja teetä, ja kuulette 4 hyvää luentoa, aika halpa hinta, mun täytyy sanoa, että 4 luennoitsijasta, niin tulee mukava ilta siellä sitten, niin tervetuloa sinne kaikki. Nähdään siellä, saa lähettää massi, saa jakaa videot. Kiitos paljon, jos katsoitte loppuun asti, niin sanoin, pistäkää taas kommenttia, että katsoin loppuun asti, koska sitten mä muistan, että, tai niin kuin näen sieltä, että vähän tilastoa, että kuinka moni katsoo loppuun asti. Kiitos, olette mahtavia. Morjens.